Oletko huomannut, että netissä surffailemalla ja somessa roikkumalla maailmasta voi syntyä aika erikoinen kuva? Joskus yhden ihmisen kokemus yleistetään koskemaan koko maailmaa. Tilasto toimii juuri päinvastoin. Se ei kerro yksittäisen ihmisen asioista, mutta ympäröivästä maailmasta se kertoo paljon. Valeuutisia löytyy mistä tahansa aiheesta, joten meidän on tärkeää erottaa, mikä on totta täytyy maltaa ottaa selvää, kuka tätä tietoa tuottaa ja mitä hän siitä hyötyy. Miten asiat oikeasti on? Useimmat väitteet pystyy tarkistamaan, kun osaa etsiä luotettavaa tietoa. Tuu mukaan taklaamaan valetietoa.